testattaa nyt tuossa tuota Halon Freedom juise on tämä neste ja otetaan se testi ja tuota tässähän on ihan tämmönen Tipeetti on tässä, millä pystyy tätä nestettä sitten laittelemaan. Ja tuota, tämä on 18 milligrammasta, että tuota, sen vahvempaa tätä ei suonu. Itse en ole näitä halonnesteitä ennen maistellut, mutta on hyvä maku. Se on tuommoinen pehmeen makuinen. Pehmeen tuommoisen tupakan. Tämähän on jotta blendiä. Tupakko blendiähän tämä jotta on, niin tota, kyllä siinä on tuommoinen tupakan maku. Maku, mutta se on helvetin hyvä maku. Kyllä minä tälle Halon Freedom Juicelle, niin annan 5/5. Ei tälle vähempää voi antaa, tota itse tykkää ainakin tästä maasta, että tota, ehdottomasti 5/5. 18,5 € on tämä pullo Finvapella. Mutta on hintansa väärti. On hintansa väärti kyllä, että kyllä hyvästä maasta maksaa. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.